Teppo Pulkkinen, Team Lakkapää oli tänään kovempi vastus, mutta hyvin pistettä kampoihin, mielestäni. Kyllä, no joo, hallittiin 3 ekaa erää niin kuin yli puoleen väliin oikeastaan. Alussa oltiin tasasta, mutta yli puoleen väliin päästiin johdossa ja sitten tuli joku siinä, että 1 erä saatiin ainakin kaverilta. On, ja kyllä siis sanotaan näin, että tuossa yleisön kanssa pitkällä erätaululla puhuttiin ja sanoi, että okei, että on kova vastus, mutta tämmöisellä pelillä niin muut saa ihan tosissaan yrittää, jos haluaa Korsosta pisteitä ottaa mukaan. Joo, kyllä. Lakkapää on kova vastus, että siellä on ammattilaisia aika paljonkin porukasta, että meillä ei oikeastaan ole kukaan, että kaikki tekee töitä, niin siinä on jo aika iso ero reenaamisessa. On. Kovia on. Shangray oli todella kova tänään. Sitä ei meinattu juuri monta kertaa kiinni saatu koko pelin aikana, mutta tärkein nyt, mitä mä halusin melkein jo ensimmäiseksi kysymykseksi esittää. Katselin tuossa jossain vaiheessa peliä, että sulla on tuossa paidassa numero 18 ja housussa on numero 15. Mikä on tarina? Paidassa numero 18 ja housussa on numero 15. Mikä on tarina? Joo, no tänään tuli vähän aamulla kiirettä töihin lähin. Niin, tää on just kun et on ammattilaispelaaja. Niin. Lähin töihin, niin äkkiä kavataan aamulla kasaan puoliunessa ja yksi juttu unohtui. Niin, unohtui omat pelisorot sitten, että no, saakko kassa kasvaa? Niin, no, mutta se on saunaillassa palkitsee sitten ehkä vähän jo itseäkin. Kyllä. Näin päin. Mitäs nyt muuta? Mitä sä oot omaa mieltä? Tässä tultiin tähän päätuomarin korin viereen. Sä yritit 3 kertaa muistikuvan mukaan taklata alas päätuomarin. Joo, kovasti mä koitin, mutta ei ainakaan vielä onnistunut siinä. Että hyvin se oli kiinni laitettu, että kokeilin sitä vaan lähinnä. Niin, että, no mutta talkoo-ihmiset on tehnyt hyvää työtä verkkojen vaan ja korien kasaamisessa. Mutta milläs mietteillä nyt? Onko seuraavat pelit on sitten? Nyt on lauantaina Vammalassa peli, että kovaa saadaan pelata sielläkin siellä. Ja sitten 1,5 viikon päästä tuplaviikonloppu kotona. Harvinaista herkkuu, viime kaudella ei ollut kertaakaan. Joo, se on ihan totta, että tosi mukava päästä kotona pelaamaan koko viikonloppuun. Yleensä se on sitten bussissa istumista, jos on tuplaviikonloppuja. Niin aivan, niin on kuulemma kaksi tällä kaudella ollut vieraissa, mutta nyt sentään saatiin edes 1 kotiin tuplaviikonloppu. Niin kyllä vaan. Päästään naatiskelemaan ja sieltähän nyt otetaan sitten se, näytit 6 pistettä ainakin. Kyllä. Ja Vammalastahan tietysti otetaan, siellähän nyt on taas semmoinen 3 pisteen ottelu tarjolla taas. Aivan. Mutta hei, kiitoksia Tepi ja tsemppiä ja muista seuraava peli omat sortsit. Joo, tai mä tiedän, jos näin hyvin menee, niin eikä se oma peli. Ehkä sekin joo, että sakkokassaa kannattaa jossain vaiheessa kerätä. Kyllä. Hei, kiitoksia. Kiitos. Tsemppiä. Moi.